Moikka, mun nimi on Antti ja mä oon turvamyyjä. Turvamyyjillä ei ole lain mukaan mitään vartijan oikeuksia. Meillä turvamyyjillä on täysin lainvoimainen vartijakortti. Me käydään täysin lainvoimainen vartijakoulutus myös, eli meillä on täydet valmiudet toimia myös vartijatehtävissä. On 50-vuotias, eli mulla ei ole mitään chanceja. Turvamyyjän hommalla ei ole mitään ikävaatimuksia tai sukupuolivaatimuksia, jne. Kaikenikäiset voi laittaa hakemuksen menee. Tietenkin vartiointialalla erikseen on ikärajoitteena on 68 vuotta, eli sitä vanhemmat ei valitettavasti voi osallistua. Tee kahta työtä ja saa vain toista palkka. Tämäpä kuulostaa reilulta. Mä en tee kahta työtä, mun kuuluu kahden työn toimenkuva, kyllä, mutta jos verrataan näin päin, että mä olen täysin normaali myyjä, jolla on vaan vartijatutkinto ja valmiudet toimii vartijana sit erinäköisissä tilanteissa. Eli voidaan maksaa vielä vartiointialan tesseekin huonompaa liksaa. Bravo! Bravo, mutta olet väärässä. Meillä on kaupalan tessi, eli meidän palkka on korkeampi kuin vartiointialalla.